Sun perseestä. Nyt on varmaan joku muun perse kuule kyseessä Avekin. Tuskin sen mun perseen kuvaa. Laitan sulle vaikka kiossa. Mä yritin. Se ylilaudalla kuva, oleva kuva, joka on mukaan mun perseestä, ei ole mun perseestä, mutta se on kiva, että joku luulee, että niin hyvän näköinen perse on mun perseisiin. True. Tosiasia on mun perse. Ei, mut oikeesti. Mun Osku laittoi linkin, että joku on kuulemma laittanut kuvan mun perseestä sinne. Mä näin sen kuvan silleen, että damn, what a good ass! Ei, silleen niinku, mä otan sen kohteliaisuutena, että joku luulee, että se on mun perse, koska se on aika hyvä näköinen sen perse. Mut se ei oikeesti siis ole mun perse. Mut koska netissä ei oo kuvaa mun perseestä, mut siis still. Paitsi sun Facebookissa. Miksi sillä on samanlainen koru ja merkki kädessä? Mikä perse? Tai on eri perse. Mikä perse nyt on? Kosken... Damn, that booty doll. Oi vittu, tulla oikeesti kuva mun perseestä. Oh damn, look at that booty though. Mut arvaa mikä on jännä juttu, mitä toi kuva on levinnyt. Ai mikä? Toi kuva mun perseestä. Mä enkin halua nähdä. Et sä halua nähdä mun persettä. Se on lähtenyt jotenkin mun Facebookista. Koska mulla on lähtenyt toinenkin kuva jostain syystä. Mä oon joskus lähettänyt ton kuvan yksityisviestillä Facebookissa. Ja se on niinku sieltä jotenkin levinnyt. Ja sama on käynyt toiselle kuvalle, joka on myös pelkästään Facebookissa lähetetty kuva. Rip. Ja se ei oo niin, siis kuva musta. Eikä se oo mikään niinku ei se haittaa, jos joku haluu runkkaa mun perseellä, niin go ahead. Whatever. Otan sen kohteliaisuutena.